Niin, tervetuloa häiritsytilaisuus, Vilkas Karhu. Ottelu on päättynyt 9-6-8-6. Varsin vaiherikkaiden tapahtumien jälkeen. Paikalla pelaajista Austin Hollins ja Michael Pounce. Coachit Sami Toiviainen, Jonas Iisalo. We start with Austin. Basically very tight game. 2 minutes before ending, 82-80. What happened after that? I think we were really competing, and you know, two teams. I think you just saw two teams that really wanted to win, and that's what you would expect in a game like this. You know, things happen down the stretch. Trying to execute. We each had a game plan that we were trying to execute, and we went out there and tried to do that down the stretch. They hit some tough shots, and I think we missed a few shots. They hit some free throws, and had a few calls go their way, and you know, it was a tough one for us. But you know, they played a hard-fought game, so we got to give them a lot of credit. You know, this is a tough place to play, and I thought we did a good job. We came in here for 90% of the game, and you know, we played pretty well. You know, we executed our game plan for the most part to the best of our ability. You know, it wasn't perfect, but you don't expect it to be perfect in any game. But like I said, we competed, and that's really all you can ask for. Kysymyksiä Austinille? Okay, thank you. Thank you. Give me your stretch if you want. Täällä jatketaan Maikki. Kaveri veti aika kovia kolmosia tänään. Tässä katsoin kuinka paljon, mutta prosentti on ilmeisesti aika kova. 5/6. Milloin viimeksi tämmöinen henkilökohtaisesti? Eilen treeneistä. Helppo yhtyä, mitä Austin sanoi. Kaksi joukkuetta, mitkä ainakin mun silmiin vaikuttaa, että tulee pelaa mitskuista keväällä. Tosi korkeatasoinen ottelu. Meni ihan loppuun asti. Sitten se mennään, kun menee viimeisen hetkelle, kuka saa ison riban, kuka saa kovan heiton sisään tai menettää pallon pahasti, ja se tänään käynti onneksi meidän suuntaan. No mitä Vilkas teki viimeisen kahden minuutin tänään paremmin? Paha sano. Heitettiin heittoon sisään Kauhajoki ei, ja me pystyttiin pitämään Kauhajoki yhdessä heitossa. Puolella oli pari kolkkiä, mitkä se laittoi Helsingissä sisään Siikassien vastaan, kun peli oli samantyyppinen, että me ratkaistiin peliä ja tänään seittiin ohi, mikä oli meidän onni. Ihan, ei nyt lottoa, mutta niin kuin ihan pienistä kiinni, ja tänään onneksi keikahti meidän suuntaan. Maikilta kysymyksiä. Siellä on kuitenkin supi odottaa, että pojat syö sitä yksinään. No siellä on possu aika paljon. Niin hei, siitä loppuhetkestä vielä, siinä oli vähän minuuttia aikaa, kun teillä oli tavallaan semmoinen hyökkäys, että ei tekee mitään. Tulettaa siellä pallo ja vain aisto, mutta sitten Nenonen hakii raskaiden mutta paljon lisää ja siitä silleen käytössä pari seuraavaa ohi. Siinä kohtaa jotenkin sitten tuli se. No just toi, että niinku tuollaiset pienet kentyt, siinä on kaksi eroa, sitten se menee kahden hyökkäyksen peliin, niin sitten kauhean tulee pieni, tulee niinku paine, että nyt pitää saada koritaan, muuten se saattaa niinku ratketaan. Sitten Kiles ei saanut heilunneksi koriin keväällä, se varmaan laittaa sen sisään. Niin no just pieni juttu, mitä niinku mitkä pystyy ratkaista peli. Ja Juho teki tänään tosi isoja asioita meille. Ja se oli muun muassa yksi, minkä varmaan ratkaisi peli meidän suuntaan. On muuta Maikille. Kiitokset. Coachit. Ensin on pakko todeta, että
tänään kyllä TV-yleisöä varmaan niin kuin hemoteltiin. Erittäin hyvä peli. Vai onko coachit samaa mieltä? No, olisi varmaan viihdyttävä peli siis kaikin puolin. Sanoin tuossa jo TV-haastattelussa, että molemmat teki puolustuksellisesti muutamia semmoisia virheitä, että kyllä mä luulen, että Joonaksellakin vähän jossain kohtaa oli vähän niin kuin harmaa hius taas yksi lisää tulossa, mutta olihan siinä nyt paljon hyvää siinä pelissä, en mä sitä sano. Ja vaikka nyt hävittiin siihen, sanotaan viimeiseen 2 minuuttiin tänään tietyllä lailla, mutta paljon hyvää siihen nähden, että oliko Vilppaalla nyt 4. peli 8 vai 10 päivää. Meillä 3. peli 6 päivää, että kyllä se niinku... 6. peli. Niin, että sillä lailla vielä kuitenkin oli energiaa molemmilla ja paljon hyviä juttuja, paljon korjattavia asioita, mutta niin kuin sun kysymykseni, hyvä peli, viihdyttävä peli. No Samilta, ihan vapaasti voitte tässä vaiheessa kysellä. Koska Kileisen on viimeksi pelannut? Mä oon löytänyt sitä sitä sarjan statseista. Pari kuukautta. Ei oo ihan. No, ei mutta marraskuussa. Marraskuussa. Vielä on vähän matkaa siihen rytmiin ja meidän juttuihin. Tietysti ajatellaan, että hän tuli sunnuntaina. No. Kovassa flunssassa niin ei nyt ole muuta kuin vähän kävellyt läpi ja yrittänyt pelata. Että varmaan joku ei olisi kyllä pelottanut tuossa flunssassa, mutta siitä sanoi, että hän haluaa yrittää. Ajoititko lopussa 7-9 jäljellä, kun toi Panttea sai 5, niin ajoititko ne 3 aika lisää sillä vai miten ne meni, miten sä otit? Ei, mä, et sä ajatellut sitä demonia siinä? Mä mietin kyllä ja sitten taas, kun se peli pysyi kuitenkin siinä niin kuin tasoissa tai vähän meidän johdossa, niin kyllä mulla kävi koko ajan mielestä, otaks mä sen niin kuin vähän rauhoittaakseni ja huilauttaakseni ja käydäkseni yhden läpi, mutta kun se pysyi kuitenkin tietyllä lailla kontrollissa se peli, niin sen takia ja siihen pelin loppuun nyt tässä on aika monta jo kertonut, mitä siinä kävi, että meillä se, sanotaan, että yksi isona asia, meillä se meni vähän liikaa pompottamiseksi. Vilppaalla se kuitenkin se pallo löysi vielä tiensä, vaikka tuli välillä vähän ahdasta, niin sen yhden syötön verran enemmän. Siinä oli ehkä iso ero. Oliko Vilppaan pelissä tänään jotain yllättävää sinulle? Itse asiassa just Laakson kanssa puhuttiin, että ei hyökkäyksellisesti tullut. Yhden kikkapelinä siihen jonkun, oliko puoliajan alkuun, neljännen alkuun, ja Joonas kehitti, mutta se ei riisto. Et ei siellä ollut sellaisia juttuja, mitä en olisi nyt nähnyt, ja en voinut, tai siis aika kova juttu olisi ollut, jos sieltä olisi jotain uutta löytynyt näin niin kuin tiukkaan pelitahtiin. Mutta tietyissä asioissa toteuttaminen oli parempaa, kuin heillä on ollut muutamissa viime peleissä niin kuin hyökkäyspäin. Se oli ehkä, ei se ollut yllättävää, mutta se oli parempi. Vielä, jolloin siirrytään Joonakseen. Erittäin hieno tunnelma hallissa. Kotivoitto. Voiko coachi vielä jotain muuta vaatia? Ihan enkä mainitu keskiviikkopelistä, koska kukaan ei kysynyt multa mielipidettä, mitä siellä tapahtui pelissä. Ja eikä kukaan pahoitellut, ei liigan toimista, ei kukaan pyytänyt anteeksi multa. Mut ajettiin ulos ja tokalla teku siinä, että mulla on jalat kentän puolella, kädet puuskas ilman, mä sanon mitään tuomareille. Ja mä en voi uskoa sitä, että tämmönen voi mennä läpi. Mä olin ihan hiljaa, sit mä en sano, mä venasin tätä hetkeä, mä saan sanoa sen täällä. Mutta ei näin voi toimia. Mikä tahansa muu liiga, niin siitä tulisi jonkinnäköinen viesti ulospäin. Ei valmentaja ajeta ulos tollasta. Mulla oli yksi jalka kentän puolella, mä en sano yhtään mitään. Joka pelissä voisi ajaa valmentajat ulos siitä, että ne on kentän puolella. Ja se ei ole tarkoituksen mukaista. Tämä on mun keskiviikkoilla, koska tiedän, että esimerkiksi Salon Seudun Sanomat kirjoitti näyttävästi Iisalon ulosajosta 10 puhelinsoittoa saanut. Tässä on mun maine valmentajana, joka on siinä vaakalaudalla, että mä oon ollut kuumana. Mä saan ne kaikki puhelinsoitot, vaikka mä en tehnyt oikeastaan paskaakaan siinä tilanteessa. Ja siitä ei voi ajaa ulos. Mutta tän illan pelistä, niin tää oli... Tässä on kaikki jo sanottu, mitä voisikin sanoa, että tämä oli laadukas peli, viihdyttävä peli. Tänään se voi kumpi tahansa voittaa. Mun mielestä meidän tason nosto keskiviikosta, jokainen näki sen, se oli tosi, tosi iso. Ja Juho alkoi väitellen, pääsee sinne peliin mukaan. Ja
Juvan ihan huippupeli. Niin kuin voi sanoa, että kaikki kahdeksan kentällä ollutta pelaajana pelasi niin oman kannallinsa oikein hyvin. Et ei voi siitä ketään syyttää. Et ehkä meillä olisi ollut ekaa puolella, meillä oli 11-3, me laitettiinko me kaksi sisään ekaa puolella, niin olisi voinut olla tilanne, että meillä olisi ollut 4 tai 5 mennyt sisään, me saatiin aika hyviä paikkoja. Et niistä 11 heitosta 3 oli semmoisia vähän heikompia heittoja, mutta 8 oli niin kuin vastapalloa heittoja, niin niistä olisi voinut mennä enemmänkin sisään. Mut siihen pitää olla tyytyväinen, että ne paikat tulee sieltä hyökkäyksestä. Ja niin kuin Sami sanoi, niin meillä on vähän, silloin kun meidän hyökkäys on huono, niin meillä on semmoinen tendenssi, että me vaan juostaan settejä läpi ilman, että me luetaan niitä tai että me hyökätään niistä tai käytetään kaikki meidän optiot. Me vähän niin kuin vaan koustaillaan niissä ja tänään mun mielestä me eksekyytettiin hyvin hyökkäyspäässä. Niin tänään tosiaan pelattiin 8 rotaatiolla, niin mikä on Nate Passin tulevaisuus Vilppassa? Ei tänään sekuntiakaan peliaikaa. Niin kuin siellä lapussa lukee, did not play coach's decision, ei siinä se enempää. Entä Mikko Koiviston pelikunta, onko yhtään sanoen? Mä veikkaisin, että menee sen meidän tauon jälkeen, eli ensi viikko vielä pelataan. Ja kyllä se näkyy meidän pelaamisessa. Mehän kannattaisi kipeästi nyt sitten 10 päivän taukoa tässä. Meillä alkaa olla aika paljon niin kuin pieniä vammoja ja yksityiskohtia, mitä pitäisi hioa, mutta tämä on tiukka. Meillä on ensi viikolla, keskiviikolla, perjantai samalla tavalla. Nämä on kovia niin kuin, henkisesti myös, fyysisesti, mutta myös henkisesti aina vaihtaa niin kuin, ja tietää, että 2 viikon peli ja keskiviikolla, perjantai. Ehkä semmoinen pieni suhteisuuden taju, että yksi tappiokin suoraan sinne 2 kuukauden voittoputken jälkeen, että en tiedä kuinka moni Vilppais on tottunut siihen, että voitetaan 2 kuukautta putkeen, mutta sen jälkeen on maailman paskin coachi ja huonoimmat pelaajat sen jälkeen yhden tappion, niin en mä oikein sitäkään tajua. Tervetuloa Korisliikkaan. Taisi olla pisin voittoputki kuitenkin Vilppaan historiassa. Ei kai toi nyt niin kauhean murhe on, jos ulos ajetaan. On syy mikä tahansa, eikö sä silloin pitänyt omien puolta? Meillä lähti 3 pelaajaa loukkaantumisen takia ulos pelistä. Ja se ensimmäinen teku, mä otin sen ihan aiheesta, mutta toinen oli täysin hatustemmattu. Mä en tiedä mitä hän on kuvitellut, että mä oon tehnyt tai niin kuin tapahtunut, mutta ei semmoista ulosajoa voi tulla. Et se toinen teku pitää olla oikeasti aiheesta. Ei ketään voi ajaa ulos tuommoisesta. Mutta en mä usko, että suuri yleisökään sitä näkee, niin kuin, että sä olet hermostunut siltä mitä tahansa omien puolesta. No se voi jokainen mennä, eikä fansiitiltä näy ne pelit jälkikäteen. Siellä voi jokainen mennä katsoa tilanteen ja mä oon tästä koittanut puhua ihmisille, mutta kommentit on vaan aina vähän toisenlaisia. Saas mä kommentoida nopeasti, mä en sano mitään, mutta tässä on nyt se, mä oon Joonas täysin sun puolella, tässä on se pelko, että jos Joonas olisi saanut siitä vielä jonkunlaisen toimitsijakiellon. Ja edelleen se kenties virheen tehnyt tuomari on todennäköisesti viheltänyt tänään jo. Et siinä on tää ero valmentajan ja tuomarin välillä. On mun työ ja mun maine. Ja silloin pitää olla vastuu myös sillä kolmannen osapuolella tässä hommassa. Mä haluan vielä tästä puhua kysymättä Desmond Williamsissa. Koska tehtiin päätös, että hän pelaa tänään? Tänä aamulla hän sanoi, että hän haluaa kokeilla. Mä sanoin, mä en estä sua eikä sano, että sun pitää pelata, että sä teet itse päätöksen ja hänellä on vielä magneettikuva tämän jälkeen. No. Mutta saadaan. Ilmeisesti kysymys tuli siinä. Ei semmoinen kysymys vielä tuosta tehty, että pelas hienon peli, mutta jos mä nyt oikein katsoin peliä, niin ne oli kaikki se korit sitä, että se teki 1-2 vastaan se korit. Tai miten se... Kuka teki? Steitten nämä korit. Se harhautus pallon taas ja paljon korit, niin että tavallaan se oli mikä kuvion päätteeksi, että taitoa ilmeisesti riittää tämmöisiin. Onhan hän aika taitava pelaaja, aika fyysinen pelaaja, että kyllä joo, mutta se, että ne ei tule kuvion päätteeksi, se on meidän konsepti on levittää kenttää ja ottaa tilaa, että jos mä laittaisin sen sumppuun, niin ehkä hänen vahvuudet ei siinä tulisi esiin sitten. No niin, yes. Kiitos. Kiitoksia.